No niin, terve taas kaikille, kun näette, se on Klapa täällä nyt jatkuu. Äänet oli viime jaksossa ihan ok, en säätänyt mitenkään, toka jakso. Robotkidi, Dirty, okei. Okay. Ja tämä on joku koriskilpailu, mitä? Okei. Okay. Joo, mukaan tarvii vauvoja heitelle. Ota se äkkiä sitä nyt. Meni tämä piin pilaille tämä homma nyt. Ei, mitä nyt tuolleen tehdä voi. Tässä niinku jatkuu aika. Miks tää jotain näitä ite meitä? Nyt tämä on helppoa. Ai, ei ollutkaan. No miksi se tiputti sen taas? No. Oi, ja nyt. Nyt on viimeinen mahis. Ei. Nyt viimeinen mahis, Lauri Markkaset. Ei sinne. Uvesta, tämä nyt menee tosi huonosti. Nyt meni huonosti tuo alku, sori. Olin ite hukassa. Ei, miksi se tiputtaa sen maahan? Ei oo totta. No onko se vaikea vai miltä mä näyttää? Ei oo helppo, jos tähän pitää koko jakso käyttää tähän, niin... Se on paha vaan, että voi hittoa. Niin. Ui, mikä heitto näittekö? Ui, sukkona sisään. Ei vähän liian vaijaks. Ei. Tää on tosi mukava peli oikeesti. Mä nautin tästä jostain ihmeen syystä. Ai, toloppa osuta tuohon juurelle. Oi, mikä heitto. Ja sieltä sukkana sisään. Tämä alkaa... Lapa alkaa oppia sieltä taas, kyllä. Ja näittekö mikä heitto. Katsomo huuttaa Klapan nimmejä. Ai ja taas, kyllä. Korismestari Klapaa ja sieltä viimeinen. Ei tolppa, ai. Nyt oli huono heitto. 3 minuuttia aikaa yrittää saada tuo viimeinen. Ja sieltä. Kyllä. Se oli tosi kova suoritus, kun mä pääsin tuohon hommaan mukaan. Mä en mennuun. Ruuan myrkytys. Minä olen ruokamyrkytys, okei. Okay. Tää vessaan mennä, okei. Okay. Homma jatkuu. Joo, toi vessa. Okei, eli... Mulla on vessapalkki nytten. Oi hitto, mun on pakko mennä vessa ekaan. Mä oon taas täällä vankilassa, eikö en ollutkaan. Pöntölle! Oi, mikä paska, kyllä! Hyi saakeli, mitkä... Könsät tuli. No niin, lähettää. Lähde pois sitä nyt. 22 pistettä. 22. Tää vaihtaa... Vauvan vaipat. Elikkä se... Kalkki taas meni tuossa. Vai mitä, että mikä tuo oikein nimeltään on, jotta pulveria. Noin. Mene. Pestä äkkiä. Tuutti tässä samalla, kun aikaa on. Se yrittää multitaskata kaikkia hommia valmiiksi, ennakojen tää peliä. Ai vittu, mikä paska, tai jos on tutti. Noni, päätä tulla ripuli, jos on pakko mennä. Anteeksi. Ja ei oo vielä tänne pönttöä ees, hyi. Oli se tutti likainen, tuli -5 pistettä. Taisi olla. Noni, ja jos se oli likainen. Eikö se ole maitoa?
Maitopurkki sitä essiin pestään. Tai tuttipulli eikä mikään maitopurkki. No niin, mä oikeesti mä tykkään sitä pelistä jostain kumman syystä. Ei, ei! Oi, anteeksi, pitää tässä paskalille taas lähtee. Äiti aika kattaa. Se on likainen tämä tutti taas. Mene, tulee housun tulee, kerettiin hyvä. Ai meillä loppuu aika. Ei, nyt en tajunnutko aikaa. Nyt oli oma mukaan. Joo. Nyt pitää olla nopeampi. Okei, nyt ollaan nopeampi. Tässä on vaivan vaihto. Kaikki ne hommat pitää tehdä äkkiä. Äkkiä ensimmäisenä kuseille. Paskalle siis. Tämän jälkeen vaihtaa vaipat äkkiä. Tehdään kaikkensa vessa yhtä, tai keittiössä tehdään yhtä aikaa kaikki. Nyt ei ole sitä vauvaa pakko palvella, vaan pakko ottaa aikaa saa. Niin. Missä tutti? On täällä tutti frutti, ota se sitä. Tää tutti tohon pöydälle, se meni likaaseksi. Konneet päälle, äkkiä maijot. Niin. Tämä. Ei vitti. Minnekä se meni? Ei vittu, mä oon paska hätää. Nyt. Ei tätä hyvältä, mä hommat tuli iso virhe tuossa kohdassa. En olisi halunnut tehdä tuolleen. Miss klikin tein. Mitenkä sitä tuttia se naiselle vien? Naiselle, kun vauvalle vien. Niin. Missä mun kalkit on tuolla? Tutti äkkiä, jos mulla riittää aika, toivon mukaan mulla riittää aika näihin kaikki. Juo, äkkiä! Ei vaivan vaihto, mulla on paska hätä. Äkkiä, nyt pitää olla nopea. Mene! En kerki, ellei ole mitkä usein poltti. Miks mä lähden pois tästä? Eikö tuli lisää aikaa, ei mitään, kerkkiin. Tuo hirmu hardeli mulla päällä tässä. Onkin sit tämmöstä tosi hektistä hommaa, tuo vauva-arki. Viimeinen vaipa, täältä kauppankin varmaan, nyt se taisi päätty tehtävä tähän, jes. Hyvä. Huhhuh, on kyllä nyt oikeesti, nyt on hullua mennoa. Tosi hullua mennoa, ja sitten tosiaan se nyt pitää hengähtää. Tätä simulaatiopelejä tulee tosi monta nytten, ainakin 4 eri peliä alkuun. Voi olla, että tämä tulee ekana, tokana tai kolmanta tai neljältä, en tiedä järjestystä yhtään. No joo, jos mä jonkin videon sanon, että tämä tulee ekana, niin se välttämättä tulee. Jää aika. Okei. Okay. Nyt on paha. Joo. Täällä on vessahätä ja ruokahätä. Mene. Miksi vaan akka tälle liusuu täällä, kun täällä on jäätä. Ai, okei. Nyt on, tämä on vaikea. Tämä kyllä ikinä pääsi läpi tätä tehtävää. Miten tämä kämpä voi olla jäässä? Onko luistiradalla meni se? Tämä onkin luistirata. Tältä tullaan. Pestään nämä äkkiä, tämä on se perushompa, pestään nämä aina. Laita tulemaan sitä vettä nyt. Paskahata nousee. Itse kullakin tässä. Nyt on se pahin homma. Niin. Paskalle äkkiä. Noin.
Nyt ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Olipa löyhkävä jätös. Eli minä nousi. Saatiin aikaa pari sekuntia. Mitä se vaava haluaa nyt? Haluaa vaipan vaan jo. Otetaan nyt varoa, että mitenpä saatiin puuttaa lasta. On se mitunen se pesuaine, eikö tuo kalkki. Laitetaan vähän chiliä sinne ja... Äkkiä mä kuulen nälkkään! Hitto, kun tämä on vaikea peli oikeesti. Nyt on ruoka-aika. Luistellaan. Näin. Tarvittaan tutti, mä veikkasin näin. Mene. Mulla on paskahataa taas. Ei, miten oot paskonut taas housuun? Missä kalkki? Ei hitto, missä kalkki? Tuolla. Tuo on muuten kiire, pojat. Vaippa päälle! Jes, kerettiin. Hyvä. En oo niinku pitkä aika näin heksistä peliä pelannut, missä on näin kiire. Ei voi keskittyä yhtä puhumiseen, vaan pitää koen peliin keskittyä. Nyt joku... Ei... No, eikö vaan kohti uutta sotkua. Mulla on taas tuo paskahätää tuolla kusihätää. Minnekä se nyt meni? Lelu? Missä olkkari? Ei! Oliko se tämä lelu? Ei, on väärän väri, nyt meni Ei. Väärä lelu, voi... No ei se tämäkään, mutta vien tämä sille. Paljon se tuo? Äkkiä leiki nyt sillä! Ei. Onko muistipeli? Mä antan randomina jonkun yhden esineen. Mikä on seuraava? Ei hitsi, nälkä. Nyt on muuten kiire, pojat. Nyt voisi ottaa saattamaan sitten vasta tommonen pieleen nyt. Varsinkin tuon heton jälkeen. Noin. Itsellekin suden nälkä. Nakkihan on paistettu. Elä liikaa, tämmönen tulee paskahätää. Juo nyt nopeasti, että mä saan lisää aikaa. Nyt muuten loppu aika. Joo, nyt meni pieleen. Okei, ei mitään, että mä tiedän mikä meni pieleen. Mä otin niin monta kertaa se väärä lelu, niin se meni pieleen sinne. Muuta ongelmat ei ollut. Ja löytyy sitä olohuonetta heti. Violetti minun keltaiset sydämet. Tää täplä tämä. Äkkiä tekee. Ei vittu, se oli väärä. No voi! No restartti. Ei, nyt en lähde tuohon hommaan. Oliko mä saan minun sekuntia, kun mä sen väärä. Mä en muuten mitään ongelmaa, kun mä saisin ekalla se oikeeksi, mulla on aikaa mennä keittiölle, että mä vedet valmiiksi. Oranssi sinisillä kolmioilla. Tuolla. Tuo on keltainen. Mä varisokki klapaa. Eikö, ei täällä on muuta. Ei. No, otetaan alusta, ei.
Nyt ei mene yhtään niin kuin mä haluaisin tämän peliin. Nyt tuli vähän takapakkia. Oranssi sinisillä palloilla. Missä se nyt on? No pakko olla tämä sama. Se vaan näyttää väärältä. No se oli oikee. Toi mukaan se on tämä. Ei, elä ota sitä sylliin. Sitä rääpälettä nyt. Noin. Vielä haluaa yhden leluun. Ei haluatko maittoa. Tää on kaksi, niin se nukahtaa. Mä ei oikeastaan mitään väliä. Mä otan vaan kaksi varuilta, jos ei ota sitä ensimmäistä. Jos pestään tutti, jos tarvii. Ennakoijaan. Ollaan viisas. Se itkee. Ei. Mikä se oli? Mä huono muisti. Keltainen violetilla kolmiolla. Oliko tämä varmasti oltava tämä? Se meni läpi, se oli ihan helppo, kun sen niinku... Joo. Löiti vaan oikeet, niin ennakoin, niin pääs läpi. Okei, vielä näitä on monta. Okei, nyt on maanjäristys, ei. Se on vähän sama kuin tuo jaa-aika, mutta nyt tässä tarvitsee eikö ruutu varmaan. Joo. No, mitä ootte mieltä, pääseekö läpi tämän vielä? Tässä hyvä lopettaa tähän. Tämä on oikeasti aivan loistava peli. En tiedä, onko tämä mukava kahto, mutta tosi mukava pelata, kun tässä joutuu käy niinku miettimään ja... ennakoimaan, tekemään kaikkea juttuja. Uusi ja vielä uusi, niin uusi peli mulle, niin tosi mukava. Joo. Se on maanjäristys tosissaan. Se on vaan tommosen vihreän punaisilla tähillä. Oi mit! Missä se vihreä on? Ahai se niinku tuolle heittelehtii tämä peli. Mä aika laittaa hanaat auki. Noin. Missä se tutti on? Se on täällä. Okei. Okay. Tehdään tuo maito, se pitää tehdä kerralla, koska se muuten... se tippuu. Ei mulla täällä ruokaa. Onpas. Violetti... pavvakkasta. Äkkiä, mitä sä haluat nytten? Vaivan vaihto. Toivon mukaan se vauvat ei lähde lentoon tuosta. Ah, se oli nui helppo, okei. Okay. Mä aloittan, mun pitää vielä tuossa lähteä syönnin kautta äkkiä vessaan. Se oli nui helppo, okei. Okay. Tuo ei ollut mitään haastetta. Seuraava. Vaikka oli puhe, että on viimeinen, mutta on niin mukava. Pakko jatkaa. Pakko jatkaa. Noniin. Se on uni. Mun pitää ite nukkua täällä, kun nyt on yö. Näin. Tutti. Oho, lähti jumapullo lentoon. Missä muuten makkari on? Mitä se löytää, että jostainkaan? Ei hittu. No missä mä ite nukuun? Ai mä oon tällä sänkytällä. Mä en mä nuku ees tässä. Aha, okei. Pitää aloittaa alusta. Jatketaan taas sitä ensi kerralla, koska tuo saattaa mennä pikkusen aikaa. Ei muittaa kahvia ite juva, okei. Kahvi on sellainen, koska kuvassa on kahvi, okei. Mutta joo. Tietenkään ei kannata nukkua mennä, kun vauva ite valvella. Se on pahin virhe, mutta joo. Nähdään ensi kerralla. Se on morjens, kiitos, näkemiin.